Melteksin työ ja tuotteet kulkevat suomalaisten tekijöiden kautta. Ahkerien tekijöiden, jotka leikkaavat, kokoavat, lastaavat ja auttavat. Varastolla, tuotannossa, logistiikassa ja asiakaspalvelussa. Tunnemme asiakkaamme ja osaamme toimia usein jo ennen kuin he ehtivät edes kysyä. Päivittäiset työt tuotantotehtaissamme etenevät suunnitellusti, vankalla ammattitaidolla. Ja aikataulut pitävät. Nämä putket menevät koulun pihalle. Kun me hoidamme pohjatyön, voivat lapset leikkiä rauhassa ja turvassa. Meillä on töissä yli 360 muovin lujaa osaajaa. Täällä tehdään pitkiä työuria ja merkityksellisiä urapolkuja. Kädenjälkemme harvemmin näkyy kirkkaissa valoissa tai otsikoissa, mutta työmme näkyy siellä, missä sadevesi löytää reittinsä eikä kasva lätäköiksi. Täällä kuuluu elää arkea sekä ratkoa pelejä, eikä huolehtia vesiongelmista. Ratkaisumme ohjaa vedet pois ennen kuin niistä on haittaa. Osaamisemme ja tuotteemme keskittyvät maan alle sijoitettavaan infraan. Suomessa valmistettu, luotettavaa työtä ja toimii vuosikymmeniä. Meltex, kotimaista kädenjälkeä.